Terve. Terve teille kaikille, jotka jostain syystä olette eksyneet katsomaan tätä videoblogia. Vai onko se vlogi? En tiedä. Tänään on toinen päivä marraskuuta Karjalan valistajien muistopäivä ortodoksissa kirkossa. Ja taitaa tuo luterilaisella puolella olla vähän sinne päin viittaava pyhäinpäivä. Ja sitten jotkut taitavat juhlia näihin aikoihin myös sellaista ihmeellistä Halloween-juhlaa, jota mä nyt en itse henkilökohtaisesti kovinkaan ymmärrä. Itselleni tämä päivä on Karjalan valistajien juhla. Vaikka tänään on juhlapäivä, niin ulkona on varsin huono sää ja johtuu varmasti siitä säästä ja kenties tästä omasta tilasta, niin miten nyt sanoisi, olen hieman pitkästynyt, kyllääntynyt ja kuten kuvasta näkyy, nyt tätä teen iltapäivällä vähän puolen päivän jälkeen joskus ja edelleen minulla on pyjama päällä. Ja siksi ajattelin, että joskus tästä vlogista tekisi tällaisen pyjama-vlogin. Eli aina kun mulla on tylsää tai jotain muuta, sit voihan se olla tietysti vaikka kerrottavaa. Ja mulla on edelleen puolen päivän aikoihin tai vielä myöhemmin pyjama päällä, niin voisin silloin vaikka tehdä tällaisen videon ja kertoa tuosta tylsyydestä. Niin en tietysti tarkkaan tiedä, mistä tämä tylsyys johtuu muusta kuin omasta persoonasta, sen mahdollisista heikkouksista, mutta minulla on vähän taipumus näin syksyisin, kun ei uloskaan oikein pääse, vanhuus rupeaa tekemään omia ongelmiansa kulkemisen suhteen ja monen muun suhteen, ja joutuu väkisin olemaan sisällä ja neljän seinän sisässä, niin ehkä se on nyt yksi sellainen, joka stimuloi näihin tällaisiin turhaantumisiin ja kyllääntymisiin. Sitä helpottaa huomattavasti aina se, kun menee ulos ja tapaa ystäviä ja tuttavia. Ja minäkin yritän aina silloin tällöin tehdä ja piristää tällä tavalla itseäni, mutta nyt en tänään ajatellut lähteä mihinkään. Teen tätä tässä, niin kuin sanoin, iltapäivällä ja varmasti tämän tekemisen jälkeen pötkähdän tuonne päiväunille. Se, että nyt ylipäätänsä teen tällaista videoblogia, niin tämäkin nyt on vaan yksi turhaantumisen seuraus. Kun ei mitään muuta keksi, niin kokeilenpa vaikka tällaistakin piristystä. Minä en nyt varsinaisesti sellainen blogisti ole, joka röyhistelee rintaansa ja näyttää, että tässä olisi tilaa vaikka verkkokaupan mainokselle. Tai en osaa myöskään sillä tavalla puhua nasaalisesti, niin kuin nämä nuoremmat blogistit kertovat asioita, jotka ainakin mitä itse olen muutamaa joskus käynyt vilkaisemassa, niin monestikaan minun käsityskykyni ei aina riitä niiden ymmärtämiseen, mutta syyhän ei ole suinkaan näissä blogisteissa, vaan syy on minussa. Minulla vaan se aika on jotenkin ajanut ohi kai tuollaisen terminologian, tuollaisen tyylin, ja minä tykkään enemmän tällaisesta erilaisesta tyylistä. Ei se minua nyt suuresti haittaa. Elämä on tällaista ja näin saa ollakin. Tämän päivän olen käyttänyt kuitenkin tehokkaasti. Sain eilen postissa kaksi hyvää kirjaa. Toinen on tämmöinen Ortodoksia 59, eli kerran vuodessa ilmestyvä ortodoksinen aikakauskirja, joka on melko lailla tieteellinen, teologinen teos. Sitä ei välttämättä ehkä ole ihan tarkoitettukaan tällaiselle
tavalliselle taapertajalle niin kuin minulle. Nytkin siinä oli kaksi äärettömän pitkää englanninkielistä artikkelia ja minä pitkän saksan lukijana sujuvasti ohitin kyseiset artikkelit, luin tosin tiivistelmät ja se siitä. Mutta siellä oli sitten muuta suomenkielisiä artikkeleita, joista jotkut parikin oli todella mielenkiintoisia ja paneudun niihin varsin tarkasti. Toinen helmi, joka myöskin postiluukusta kolahti eilen, oli vanha ikonimaalarilehti, joka on nyt vaihtanut kustantajaa ja päätoimittajaa ja siinä vielä ohessa nimeäänkin. Se ei ole enää ikonimaalarilehti ja ehkä sille halutaan kertoa, että sitä ei nyt ole yksinomaan tarkoitettu ikonimaalareille. Sehän on siitä huolimatta ikonimaalareiden tällaisen organisaation yhdistyksen jäsenlehti, mutta uusi nimi Ikoni ja kulttuuri kertoo, että siinä on tarkoitus kertoa hieman laajemmin varmasti ortodoksisesta kulttuurista. Ja tämä ensimmäinen numero 2, tämä vuoden 2019 aikakauskirja, kai se on oikeasti nimeltään, niin on todella oivallinen. Siinä on todella upeita laadullisesti ja monen muun kriteerin perusteella laadukkaita kuvia ikoneista. Ja erikoisesti sieltä löytyy tällä kertaa 50 vähän enemmänkin taitaa olla, lähes 10 uusien suomalaisten pyhien, pyhittäjä Johannes Valamolaisen ja pyhän marttyyri ja tunnustaja Johannes Sonkajanrantalaisen ikoneita. Todella upeita ikoneita ja hienoa nähdä, miten muutamassa kuukaudessa näidenkin henkilöiden ikonografiset tuotokset, taikka ei heidän tuotoksiansa, vaan ikonimaalareiden tuotoksia näistä pyhistä, miten upeita töitä sieltä on löytynyt. Lisäksi tässä ikoni- ja kulttuurilehdessä on äärettömän hyviä artikkeleita koskien näitä pyhiä, mutta sieltä löytyy myös muita, muun muassa esimerkiksi ikonimaalareiden mielipiteitä kasvojen maalaamisesta tai vaikkapa tällaisestakin aika maalliselta tuntuvasta aiheesta kuin ikonit valkokankaalla siitä elokuvissa. Tällaista on tänä päivänä tullut vietettyä ja näin yritän nyt tässä aloittaa tätä pyjaama-vlogia. Katsotaan nyt, tuleeko siitä mitään. Uskalla en luvata, että edes osaa 2 koskaan tulee, mutta mene ja tiedä. Voihan se vaikka tullakin. Palataan asiaan joskus sitten, kun aika koittaa ja taas pyjaama päällä. Tässä mietin, mitä hän tekisi. Hei vaan.